Syöjuon nauti Suomi-ruokajaksoon. Ja nyt tässä olisi mulla haastateltavana Saimi Hoijer, tämmöinen hyvin tunnettu TV-kasvo ja tätä nykyään suomalaisen ruoan ravintolayrittäjä Punkaharjulla. Eikö niin, että olet viime kesänä perustanut ravintolan Punkaharjulla? Kyllä, itse asiassa ravintolan, jossa on sitten myös majoitushuoneita. Eli meillä se lippulaiva on juurikin se ravintola ja sitten meillä on 11 majoitushuonetta muina vuoden aikoina ja kesällä sitten itse asiassa 23. Joo, ja tästä ravintolayrittämisestä, niin minkälainen keittiö sinun tässä uudessa ravintolassa on? No sitä on ollut ideoimassa paljon ystäväni, voisi sanoa Villi Yrtti, guru Sami Talberi. Tällä hetkellä meillä on siellä keittiömestarina Mikko Lahtinen. Ja meillä niin kun se kärki on ehdottomasti luonnon raaka-aineissa. Eli villiyrteissä, sitten luonnon kalassa, järvikalassa, puhtaassa järvikalassa. Siellä on särkimusset pöydässä ja puruveden muikut ja auet ja lahnat ja siat ja muut. Ja sitten tietysti tämä mun suuri rakkaus, täytyy tähän loppuun sanoa, nämä sienet. Kymmenin eri tavoin. Ja juuri se sienilajien kirjo näkyy siellä meidän pöydässä. Hyvä, näistä sienistä päästiinkin hyvin tähän suomalaiseen ruokaan. Voitko Marja aika lyhyesti muutamalla lauseella, mitä on suomalainen ruoka? No, mun mielestä suomalaisen ruoan pitää perustua juurikin niihin luonnon raaka-aineisiin. Meillä on jokamiehen oikeus. Mä itse asiassa 10 vuotta ulkomailla. Se on semmoinen etu, että meidän pitäisi ymmärtää, että 98% jää vettään. Että siellä kun ymmärrettäisiin se, että sienissäkin on makuja sadoittain, ja se ei ole se pelkkä kantarelli, vaan sienillä voi korvata kaikki muut raaka-aineet. Ja sitten ymmärrettäisiin, mitä kalaa meillä on, puhdasta kalaa. Sitten koko tämä villiyrttien kirjo. Mä sanon, että suomalainen ruoka tulee Suomen luonnosta, marjoista myös, joita on huikean paljon ja joita jää sinne samalla tavalla kuin sieniä. Hyvä. Paljon kiitoksia Saimi sinulle tästä briefauksesta. Kiitoksia.